Tervehdys. Aroin mielin astun luokse Viron kansan, isänmaan. Laulun lahjan uskon sille, oman taiton tarjoan. Ilta hämärissä huikka, Viron laululintunen. Talteen virolainen korva, käsi muistin kirjasen. Suopeasti heikon annin, pyytän vastaanottamaan. Sielusta ja sydämestä, laulu nouse luonnostaan. Ystävyyttä satakieli, Emajoen lintunen, löytää sopukkoista mielen, Viron kansan sydämen. Satakieli kyselivät, miksi öisin laulamaan sinut luotin, kun ei kuka kuuntele, ei huomakaan. Viisasti he vastasivat kysymyksen viisaseen. Minä vaitti, puuttumatta viisan kansan puheeseen. Ajattelin, ehkä olet kalteiseni laulaja. Kunnon tuska sydämessä, kutsuko laulu sinua? Isänmaasta aina vaan. Aina siitä isänmaasta, etkö muusta tietäkään. Siitäkö vain osat laula, se virsi vetä viimeistään. Niin, en muusta osa laulaa, vain isänmaasta, aina vaan. Tuo sana kuohu rinnassa, se huuta puiten latvasta. Iltarauha. Päivä katoaa, yö etenee. Nyt hiljenevät niitty sekä soratie ja illan rauhan vaivuttaa kaiken päivän hälyn nukkumaan. Metsä hiljenee ja laaksonen, kaikki linnut aikoja jo vaienneet. Näe, kukkanen ja lähtekin on jo vaivunut uneheen. Taas kaste lankea ylhäältä ja vie pölyn korsista. Ja iltatähti kultainen sua tervehti, maailma hiljainen. Sua tervehti, kun haluais sul sureva sytä sanoa. Hiljene ja älä itke, hiljene ja vaivu nukkumaan. Kirjoitus kalliossa. Rakkautemme kirjoittin kivikovan kallioon. Sinä samat merkit piirsit hiekkarannan kainaloon. Jonkin ajan kuluttua tulen tuttun poukamaan. Merkeistäsi hiekkassa en näe enää ainuttakaan. Aallot ovat ylijuosset, nimet kaikki pyyhkineet, sanasi ja rakkautesi hiekan päälle syntyneet. Eivät minun kirjaimeni lähte kiven pinnasta, eikä poistu suuri suru kaipavasta rinnasta.